Joo, tässä taas. Tässä oli hieman uutista siitä, miten jihadistitutkija Juha Saarinen mukaan Suomen lakeja pitäisi pohtia vähän uudestaan tämän terrorismirikosten suhteen. Kun yhtään ulkomailta palannutta terroristia, jihadistia, ei olla tuomittu. Että meidän lainsäädännössä on nyt vähän ongelmia sinänsä. Eli tätä tarvitsisi pohtia uudestaan. Eli ne ihmiset, jotka on tehnyt terrorismirikoksia, niitä ei saada edes tuomiolle. Yhtään ihmistä ei ole Suomessa saatu tuomiolle tästä asiasta. Ja al-Holin leiriltä palanneiden naisten kohdallakaan ei ole nostettu syytettä tai aloitettu esitutkintoja. Ja tässä on ihan karmeita rikoksista, mitä on tapahtunut. Ja tämä vanha terroristilaki on kai sellainen, se on erittäin tarkka ja muuta, vaatisi todella paljon, että rikoksen vaatimukset olisi täyttyneet sinänsä. Ja tämä vaatisi vähän niin kuin parannusta sinänsä. Eli tämä on kummallista, että tätä nyt vielä olisi saatu kai kuntoon. Koska tällainen uhka on oikeasti olemassa, kun näitä vierastaistelijoita ja muita on tullut. Eli ne on aika karuja asioita, mihin ne on voinut syyllistyä siellä. Ja niin kuin hän sanoo, ideologian levittäminen ei ole Suomessa mielletty terroristiseksi toiminnaksi. Tietysti somessahan nyt valitetaan, jos joku, no, kannattaa jotain tiettyä puoluetta tai näkemystä, niin sitä saa kyllä kritisoida ja joissain tapauksissa vaaditaan, että työpaikka suljetaan siltä ja muuta. Mutta oikeita terroristeja, kato, niitä ei uskalleta haukkua, koska sillä voi olla seurauksia. Ne saattaa tehdä jotain. Niin. Mäkin muistan juttuja siitä, mitä nythän on puhuttu, että oikeistoideologioihin ja muihin mennään entistä enemmän. Minkään takia? Kun tällaisia ne näkee, että ideologista niin kuin ääriuskonnollisia jihadisteja ei saada tuomiolle. Niin mikähän sillä mahtaa olla seurauksena? Alkaako muut ääriryhmät vähän katsoa, että hei, noita ei tuomittu. No mitä jos minäkin aloitan jotain? Niin, alkaakohan johtajat vähän huolestua siinä vaiheessa, kun heille tulee kilpailijaa niin kuin suoraan, myös poliittisesti sinänsä. Jihadistit ei ole sillä tavalla kilpailijoita, tosin joissain Euroopan maissa ne on alkanut perustaa puolueita heti, kun ne on tullut tarpeeksi isoksi. Siinä vaiheessa vasemmista puolueet on vähän ruvennut ihmettelemään, että hei, nämä kannatte ennen meitä. No, katso vähän joitakin Länsi-Euroopan maiden tilannetta. Mutta tämä on aika karu tilanne tässä vaiheessa. Meillä on oikeasti ihmisiä, jotka on ehkä tehnyt karmeita rikoksia. Ja niitä ei saa tuomiolle sinänsä. Mikä se on maanpetturuudesta tuomio sinänsä? Eikö näitä voi soveltaa sitä? Eli tässä miettii, että mitä meidän nykyinen valtakunnan syyttäjä tekee. Ai niin, se on Päivi Räsäsen kimpussa. Mutta no, itse asiassa katsotaan, miten siinä Päivi Räsäsen tapauksessa käy. Nythän se on kai menossa oikeuteen ja muita vastaavaa, että katsotaan, minkälainen tuomio tulee. Voisiko sitä soveltaa vähän muihinkin uskontoihin? Katsotaan nyt, mitä tapahtuu. Mutta tämä terrorismilainsäädäntöä, sitä tarvitsisi vähän uudistaa Suomessa. Tai no, kyllä sitä uudistetaan siinä vaiheessa, kun on pakko. Luultavasti, kun jotain karmeita tapahtuu. Siinä vaiheessa poliitikkojen on pakko toimia. Tai ainakin ne yrittää kerätä irtopisteet siitä. Tässä kaikki. Jatkuu.